koska tässä sitten mitään kummempaa muutosta tapahtuu. Nimittäin päivä päivältä vähän lämpenee. Huomenna mennään laajalti yli 5 asteen. Ja perjantaina oikeasti jo 10 astetta on vaarassa. Nämä on kyllä huvittavia nämä lämpötilat. Jopa 10 astetta. Mutta tästä eteenpäin, kun mennään tuon perjantain jälkeen, niin yksi pieni sadealue vielä viikonloppuna menee sitä yli. Ja siinä voi tulla lunta vaan keskiosaa. Mutta sen jälkeen lämpö. Ei näille voi kun nauraa näille säille. Joo, nyt ensi viikko on lämpöisempi. 15 astetta jopa. Lomasään matkalle kuin matkalle tarjoaa Matka-agentit. Kyllä. Semmosta. Tuo sää rupesi naurattamaan. Tästä sitten jatkellaan. Juhani! Jääkiekkorapu... Niin, anteeksi. Tiedätkö, tuossa Antti Pihlströmin